Joo, tervetuloa Sammakkolammelle taas. Nyt toi Cornerton ei pääse tuot mihinkään, kun se on vaan jumissa. Oho, hoijaa sano. Meni salaman nopeaksi heinän jakeluksi, kun huomasin, että näyttävät olevan ikään kuin korserehun tarpeessa. Jostain syystä ilmestyy ripuli. En tiedä sitten, että onko ollut joku porkkanasatsi pilalla taas vaihteeksi tuolta kaupasta tai mitä on tapahtunut, mutta näyttää olevan ripuli sitten melkein kaikilla. Toivottavasti se heinä auttaa ne asiaa. Jos ei se auta, niin sitten sitä ei tiedä miten käy, koska kaneilla ei kuitenkaan toi ruoansulatus kestä mitään hirveitä ripuleita. Eikä se kestä kyllä sitäkään, ettei ne saa ruokaa säännöllisesti. Niiden on pakko saada se ihan joka ikisenä päivänä. Ja ei se nyt tietysti tiettyyn kellonaikaan ole, mutta säännöllisesti. Mutta ei kestä mitään tommosia kauheasti tauteja, että jos niille tulee jotakin, niin sitten on melkein, jos ne syö, niin pakko syötettävä pipetillä tai lusikalla, ja jos ei se auta, niin sit se on meno eikä meininkiä. Mutta jos tämmöinen 14 saa ripulin samaan aikaan, niin siinä on aikamoinen työmaa sitten kyllä. Mä en oikeasti tiedä. Miksi kaikki asiat käy kimppuun yhtä aikaa, niin kuin tuossa toi ambulanssikuljetussessio tuli. Se sitten vaikuttaa siihen, että ei varmaan tarvitse lähteä lauantaina yhtään mihinkään. Ja nyt sitten tämä vie päälle, että nyt ainakaan ei missään nimessä sitten, jos näin tästä kohennu, niin ei tarvitse lähteä. Kun sitten siinä on sellainen homma, että siinä pitäisi olla itse kytiksellä kyllä kyttäämässä ja tekemässä, ettei auta mikään. Joo, en tiedä. Se voi olla, että siellä on ollut kauan porkkanat, koska siellä oli kerran niitä aikaisemminkin oli semmosia, että niin ei kyllä. Oli jo kaupassa tullessaan niin hirveän näköisiä kuin sitten kookos pussin, että olisi oikeasti pitänyt viedä takaisin ja sanoa, että rahat takaisin, taikka sitten näette vähän niin kuin jotain bonuksia, mutta ikään kuin se sitten jäi sekin homma tekemättä silloin. Sai kauppa taas itselleen silloinkin tämmöstä niinku ilmaista rahaa tuotteesta, mikä ei olisi edes kuulunut myyntitiskiä. Se muuten ei oikeasti kuulunut. Et se oli semmoista kamaa, että se olisi koko varmaan kaikki laatikko. Se koko laatikko, mikä se oli, niin Prismassa muuten, niin olisi joutunut pellolle. Eikä sitä olisi syönyt enää mitkään tämmöiset peuratkaan tai mitkään. Mutta joo, semmoista se vaan on välillä sitten aina meillä. Ettei ne kaupat ihan kaikkea hyvääkään heitä mene, että ne yrittää myydä ihan paskakin suoraan sanottuna. Kappas vaan, sit on vähän niinku rehua. Huomaan, että on ollut heinäpellolla töissä. En oo kyllä ollut heinäpellolla pitkään aikaa. Viimeksi ollut tekemässä jotain heinäkuormaa pari vuotta sitten, mutta sitten viime vuonna ei ollut sitäkään tekemässä, että ne tuli sillä lailla, ettei tarvinnut käydä, kun tiennyt, että siellä on koko homma menossakaan, niin se tuli sitten ihan valmis kuorma. Oli että heinät samassa kärryssä. Noin on se, että pisti vaan sisälle. Heinäpellolla on oikeasti oltu vaiskus ihan pienenä, että nyt ei enää pitkään aikaa. Joo, en tiedä oikeasti, että oikeasti mun pitää varmaan laittaa nää kyllä kaikki, jos nää nyt ei kuole just tähän paikkaansa, nää kaikki elukat tässä nytten, niin pistää ne kyllä kaupan, koska menee tämä keskittymiskyky kokonaan, eikä kerkeä keskittyä kaikkiin asioihin täydellisesti, että joku kärsii kuitenkin. Niin ehkä minun pitää sitten luopua tästä puolesta, niin ei sitten ainakaan ne tuota sitten kärsii ja myydä, lahjoittaa, luovuttaa ne semmoisiin paikkoihin, mitkä oikeasti näitä kasvattaa silleen, että ne niin kerkiää tehdäkin niitä eteen jotain ja oikein täyspainoisesti. Koska ei näe kuitenkaan mistään huonosta suvusta nämä puuset tässä on, niin se olisi aika oikeus ja kohtuus, että ne menisi ihan oikeaan paikkaan sitten. Mutta
täytyypä sitä katella sitten varmaan syksyllä, koska kuitenkin kesän aikaa voi olla tuossa pihalla tarhassa. Jos siitä sitten johonkin syksyllä saa, niin purkaa sitten tarhat pois silloin ja antaa tämän olla sitten talven tässä. Katsoa miten kissat sitten, että mistä ne sitten johonkin muuhun kuin koko tähän tilaan, että koko tila on liian iso pitää niille millään lailla lämpöisenä. Että en tiedä, katsotaan ne miten käy. Tosiaan ei tää niinku tällä ei toimi tää homma. Eikä oikeesti toiminut koko ajan, kun ei tässä tos sillä vastaavaa hyötyä kellekään muuta kuin, että pitää olla koko ajan kyttäämässä. Vastuussa sit vielä näistäkin kaiken lisäksi. Niin kuin ei tässä nyt mukaan olisi vastuuta ja muustakin ihan tarpeeksi. Kyllä mä haluan olla vastuus kaikesta koko ajan. Mutta kun pystyis vastaamaan itsestään aina. Sekin on välillä vähän vaikea. Joo, joku voi taas sanoa, että mitä helvettiä tää niinku meinaa, mutta ei tää oikeastaan meinaa ihan sitä normaalia helvettiä, mitä ihmisillä yleensäkin on, että mutta musta tuntuu, että meillä on tätä helvettiä vaan pikkasen enemmän kuin joillain muilla tässä. Vähän joka muotoista helvettiä menossa yhtä aikaa. Koska mä uskon, että monissa kerrostalla kämpissä ainakaan on tämmöistä niinku varmia, mitä pitää käydä ylläpitämässä, niin mä en usko siihen teoriaan taas, että ne tyypit, jotka asuu jossakin kaupungissa, niin ne ei tiedä tämmöisestä helvetistä välttämättä yhtään mitään. Mutta on itse asiassa, että jokainen oman helvettinsä valinnut ja ei tässä mitään, taas ihan kivaa. Kyllä mä voisin majoittaa tähän vaikka sen hevosen, niin mä voisin majoittaa tähän se vielä muutaman vuohen ja vaikka lampaankin ja eikä siinä mitään. Musta olisi ihan kiva. Vuohista saisi sitten sitä maitoa ja voisi tehdä juustoa ja lampaista saisi villaa ja hevosella pääsisi vähän käymään ratsastamassa. Se ei tulisi edes niin kalliska kuin se olisi itsellä, kun se tulee talleilla käydä, kun siellä maksaa se, että joku opastaa mitä teet. Mutta se, että sä ostat sen ruuan tähän kotiin, niin se maksaa paljon vähemmän kuin se, että sen ylläpitäisi jossain muualla, kun se menisi tällä samalla ruoalla, millä nääkin menee. Kun priksiä nämäkin tässä syö, eikä mitään, mitään hienoja hoppipussia. Pääsinpäs muuten miettiä, että kumpikohan toi muuten. Eikö ton piti olla urostonka, niin tuolla. Miksi se kyttää tätä harmaata sitten? Tuleekohan niille jotakin känää keskenään, vai mikä sen on menossa nyt sitten? Toi on ihan varmasti uros toi humora. Mä katsoin sen viime viikolla. Mut mikä on tää toinen sit tässä? Mä kuvittelen, että tää harmaakin olisi siinä kuuros, mut jos ei se sitten vaikka olekaan. Mun pitää vissiin kääntää se joku päivä. Kun mun mielestä se on niin uroksen näköinen kyllä, että se on pakko olla semmonen. Joo, mut kanit on oma juttuunsa, eihän siinä mitään. Ne on semmosia. En mä tiedä, mä oon tänään höpössyttänyt ja paasannut vaikka kuinka monen asian edestä, mutta en mä tiedä sitten huomisesta päivästä, että jos tää henkilö X ei pääse sairaalasta huomiseen päivään mennessä, niin mun pitää varmaan huomennakin olla himassa ja että näitten yksien vahtiminen sit onnistuu ja että mä pääsisin sit jossain vaiheessa sinne työhaastattelunkin mahdollisesti. Tai sitten herran C pitää tulla kotiin siihen mennessä, että se tulee katsoa näitten muiden perään. Että jos luoja suo, niin näin tapahtuneen. Se on vähän ollut viime aikoina hitaanlaista sen suhteen, sen asian suhteen. Mutta kyllä se on vähän semmoista ei ollut. Nää jatkaa vaan tätä onnellista kurinaansa tossa. Niillä on ihanaa. Se pitää olla. Kevät on tullut. Ja sen huomaa kyllä. Vastuullinen ihminen varmaan oikeasti leikkauttaisi noin kyllä. Mä olen ihan sitä mieltä. Mutta kun mulla ei nyt ole siihen mahdollisuutta, niin mä en voi tehdä sitä ainakaan vielä. Ja mä en niille mitään pillereitä rupea syöttää, koska kerran yksi niistä aikaisemmista kissoista söi pillereitä, niin se kuoli aika nuorena siihen. Niin se ei oikein ole hyvä ratkaisu, niin en mä tee kyllä sitäkään, että ennemmin kuuntelee se totakin. Pieni sit jossain vaiheessa, kun
tulee tilaisuus, niin sinne leikkaukseen. Kyllä vaan. Tämä on tämmönen eläinaiheinen video nyt, mutta tulipas tekastuu se nyt ton takia, kun tuli toi tommonen ylimääräinen lisähomma mahdollisesti tuohon, että nyt joutuu ruveta kyttäämään, että syökö ne ja miten ne niillä muuten menee sitten asian laita, että kyllä ne vähän teitä hommia. Tämäkin näyttäisi tällä hetkellä ihan syövän, ettei siellä ole kyllä semmosia, ettei ne mitään tekisi. Se olisi pahempi malli, että jos ne ei syöisi ollenkaan, niin sitten täytyisi tehdä jotain saman tien. Että jos toi nyt sitten menee toi vaan toi muu ohitte, niin kaikki hyvin. Mutta siellä on voinut olla tosiaan porkkanassa jersiniä, niin sen takia se sitten vaikuttaa siihen. Sehän sitä ripulia tekee ja kun sitä juureksisi kumminkin on. Sen takia ihmistenkään ei pitäisi mennä niitä syömään ilman kuorimatta. Vaikka ne olisikin kuinka pesty, kun ne kumminkin jersiniä lisääntyy jääkaappilämpötilassakin mielellään. Niin. Eikä se niistä multaisista entisistä, vaikka ne kuinka olisi pesty, niin se ei niistä mihinkään häviä, jos se sattuu semmoista ole. Se on maaperäbakteeri kumminkin semmoinen kiva ylläri. Jäävuorisalaatti on muuten kanssa semmoinen tosi hyvä, että jos sitä pitää hyvinkin kauan jääkaapissa, niin siihen saa jersiniä helposti. Ripulit ja jyrjätkin mahdollisesti vielä, mutta en mä tiedä, niin monesta asiasta sitä saa kyllä. Tulee kähmiä tänne vaikka näitä verkkoja, niin tästä saa tottumaton aika hyvän tulehduksen hauvaan ihan saletisti, mutta mä en saa, kun mä täällä muutenkin paljon käsin pistelen paskaa, että mä en välttämättä niin kun pidä hanskoja ollenkaan kädessä juotaskaan, niin kädet kyynärpäätä myöten kanin paskas ja kusas, niin eihän siinä varmaan sit helposti tuu mitään tommosia. Aika härskiä menoa, mutta semmoista se välillä tuppaa olemaan. Ihmiset on niin helkutin härskejä, niin on ne. Oo. Marilinkin on niin härski. On. Jero pyllyy joka paikka. Niin, mun pitäisi vissiin nylkyttää, mutta mä oon kyllä ihminen, en mä rupee tommoseen toimintaan ollenkaan. Mä syyt, että se eläimiin sekaantui sen jälkeen. Niin. Voi että. Mutta kun se on niin kauhean onnellisen kuulonen tossa. Voi voi. No on se surkeeta. Kyllä se ohitte siitä menee ajan kanssa. Tytön tyyllerät. Se taitaa olla salkkarikki lopuillaan taas, että ehkä mä menen katsomaan nyt kuitenkin, mitä seuraavaksi tapahtuu. Yritän vielä soittaa kertaalleen tänään sinne sairaalaan. Että pääseekö tänään pois vai meneekö ihan huomiselle tai miten käy. Vai meneekö vieläkin pitemmälle. Mutta ehkä tää on nyt sitten tämän päivän viimeinen video, että ei enää tänään viitti höpöttää. Tai kyllä mä viitti höpöttää vaikka 5 tuntia putkeen, ei se mua silleen häiritte yhtään pätkää. Kyllä täältä lähtee, mutta se on vaan riesit, jaksaaks pitää sitä kuunnella tai katella, niin se on toinen kysymys ihan kokonaan. Mä olisin varmaan sellainen sen sortin edustaja tuolla Arkadiassa, että ne pyörtyis kauhusta kaikki muut, kuka ei sanoa suusta. Kuka ei pääsis väliin ollenkaan. Mutta ehkä on parempi säästää ja sääliä niitä sen verran kävittiin kokeilla. No eikä sille tarvitsisi yrittäisi päästäkään, mutta kuitenkin. Ja sitten jos muutaman terävän kannanoton, niin se olisi niin kuin kuppinurin monilta. Saataisiin joutua jättää kauden kesken tai jotain muuta vastaavaa. Kyllä on kovat luulot itsestä, mutta mä en vaan ole. Pääsee itse aloittaa pienen puheen, niin sitten itse meinaa tulla loppuun. Kiitti vaan noitten sukujuurien. Sen verran puhelijasta porukkaa. Ei nää hämäläiset kylläkään ole, mutta muualla maassa onkin sitten. Joo. No, katellaan miten tässä käy tänään vielä. Menneekö hermo vai kääntyykö kaikki ok? Mutta että sä kuuluisaa illan jatkoa kaikille vaan sitten taas.